Äänestä Hämeessä Heini Ristavaaraa numerolla 74. Mutta miksi? Siksi, koska heikomman asialla on enää hyvin vähän oikeasti niitä tekijöitä. Ja Heini tekee. Heini tekee päivittäin työtä tämän kummallisen sanan ympärillä kuin sote, mistä me kaikki olemme tietävinämme paljon, mutta juuri kukaan ei oikeasti tiedä, mitä asiakasrajapinnassa tapahtuu. Heini työskentelee heikomman eteen. Hän huolehtii siitä, että silloin kun ääni ei tule kuuluville, Heini hoitaa sen asian, sen hiljaisenkin puolesta. Tänä päivänä yhteiskunnan pahuus on välillä niin silmitöntä. Näemme ja kuulemme jatkuvasti äärimmilleen vietyjä lastensuojelun tapauksia ja niitä, joita ei ole viety mihinkään. Heini Ristavaara numerolla 74 Hämeen piiristä. Sosiaalityön huippuosaaja ja asiantuntija. Sinunkin käytettävissäsi. Äänestä Heini 74.